Hurrikaanin pyörteissä podcastissa on luvattu olla ajahermoilla ja keskelle maajoukkuetaukoa saatiin uutinen, joka vaati välitöntä reagointia. Veini Vehviläinen, Jyväskylän oma poika, palaa Jyvä, Jypin joten kyllähän mies piti ottaa välittömästi pihteihin. Jere Korkalainen istuu jälleen juontojen paikalla ja podcast nauhoitetaan Mikaelin studiolla Jyväskylän keskustassa. Jos oma äänituotanto kiinnostaa, suuntaa osoitteeseen www.mikael.jyp ja sieltä voit saada omaa tuotettasi eteenpäin. Jyp tosiaankin tällä hetkellä tuota taukoa viettää pelejä, ei nyt muutamaan päivän ole ollut ja seuraavat pelit odottavat sitten ensi viikolla, joten sen pidemmittä puheitta, eiköhän hypätä polttavan puheenaiheen pariin ja päästetä mies itse ääneen. Veini Vehviläinen kertoo seuraavassa haastattelussa omia kuulumisiaan, muistojaan ja mietteitä tulevasta, joten ei muuta kuin oikein nautinnollisia kuunteluhetkiä. Hurrikanin pyörteissä jatketaan tässä vaiheessa uusimman jyppelaajan kanssa. Meillä on vieraana täällä jupi uusi maalivahti Veini Vehviläinen. Vai pitäisikö sanoa ehkä uusi vanha ennemminkin, mutta joka tapauksessa tervetuloa mukaan Veini. No kiitoksia, kiitoksia. Tosiaankin ensimmäinen päivä tässä joukkueen mukana alkaa pikkuhiljaa tulla päätöksensä, minkälainen meininki tuolla hippoksella tänään harjoituksissa oli. No ihan hyvä oli, että, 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 ihan kovat, kovat treenit heti alkuun ja kyllä sitä silleen näkee, että ollaan tosissaan tekemässä hommia niin kuin. Niin kuin kuuluukin, että... Tuliko siellä jotain tämmöistä pientä laukausta keskelle maskia tai muuta jäynää, millä toivotettiin miestä tervetulleeksi joukkueeseen? No ei siinä mitään isompia kyllä ollut. Taisi muutama muutaman ei tulla päähän, mutta se, nyt on ihan, se on ihan normaalia, että ei se vielä niin kuin, Ei se ehkä vielä psykkaamisen puolelle mennyt kuitenkaan, että... Niin, että no hard feelings, niin sanotusti. Mutta tosiaan meillä tähän konseptiin on kuulunut vähän myöskin tämmöiset kuuntelijakysymykset. Meidän kuuntelijat on päässyt esittämään kysymyksiä tuolla Instagramin puolella ja voitaisiin vaikka vähän aloitella niidenkin puolelta. Ja tuolla nyt totta kai monta kuulia halusi tietää myöskin tästä sun paluusta jyppiin niistä fiiliksistä, niin käydään joo. nyt ensimmäisenä kertauksen, kertauksen vuoksi vaikka läpi sitten, millä fiiliksillä Jyppi nyt palat. No joo, ihan tosiaan hyvillä ja odottavaisilla fiiliksillä silleen, silleen palaa, että, että tota, niin ihan hyvän, kuulune, hyvän kuulune juttujypillä tuossa menossa ja silleen, että, että tuota, niin panostetaan ja koitetaan menestyä, niin, niin tuota, silleen, sopii, sopii, omaan tilanteeseen ja ajatuksiin kanssa hyvin, että, että tota, niin kuitenkin itsekin myöskin haluaa kehittyä ja ottaa steppejä eteenpäin, niin mun mielestä tuossa on semmoinen hyvä ympäristö, että missä, missä, niin voisi tehdä. Miten muuten, minkälaiset syyt paino siinä, että tulit juuri ja oliko joku muu liikaseura vaihtoehtona? No kyllä sinä tietysti aina, aina tota, joitakin, joitakin tota, öö, seuraaja tulee, tulee kun tota, niin jostakin vapaudutaan, mutta tota, no kyllä niin kuin ihan mun mielestä urheilullisesti Jyppi, Jyppi oli sellainen, sellainen, vaihtoehto, että tota, kyllä mua niin heti, heti, se kiinnosti ja justiin, justiin se, että niin kuin oikeasti koitetaan menestyä ja on niin kuin se päivittäinen tekeminen, mitä on tuossa kuullut ja kysellyt, niin on sellaista, että se homma niin kuin menee eteenpäin, niin, niin tota, tota, tota. siinä varmaan ehkä niin kuin isoimmat syyt itselle. No sitten jos vähän ajatellaan tuu, tuolta Ruotsin puolelta, niin mitä toi aika Ruotsissa sulle jätti käteen? No joo, kyllä siinä ihan, ihan tota hyviä, hyviä kokemuksia tuli ja silleen vähän taas näki pikkasen erilaista kulttuuria ja näin, mutta niin kuin Kaakalon puolella niin viime kausi oli ihan hyvä, että saa tosi paljon pelata ja ja tota, nytkin tuossa tällä kaavalla saa kuitenkin tehdä, tehdä sille hyvässä maalivahtiparukassa hommia ja hyvä, hyvä siinä oli. Että tota, kyllä siinä niin kuin varmasti on kasvanut ja kehittynyt taas pikkusen, että jotain, on sitten jäänyt kokemusta, kokemusta sieltä kanssa lisää. Että. Sen jälkeen on ehkä pikkusen erilaisiakin kysymyksiä. Onko Veinistä lähtemään molaritanssi, jos kutsu jossain pelissä kävisi? Joo, hass, joo, No, tämähän tuo nyt olisi sitten. Kyllä, kai siellä joku, joku saattaisi olla joku väskari, mikä pystyisi voittaa, ehkä siinäkin tässä liikassa, mutta tota, ehkä se on parempi kuin, kuin keskittyä muihin asioihin. Niin, ja teetään ne tappeluhammat muille sitten. Niin, niin ehkä siihenkin, siihenkin jotain erikoismiehiä löytyy sitten. Sitten on tämmöinen kysymys, että sarjakuvaa maailmasta, otatko ennemmin Marvelin vai DCn? Ootko intohimoinen sarjakuvamies? No en kyllä oikein, oikein, ole yhtään. Että... No nyt pitää valita jompikumpi. No mä otan vaikka Marvelin siitä sitten. Että... Sen jälkeen kysytään suhtautumista pilttipurkkeihin. No ei niin, just. Tuota, no, sitä tuli niinku nuorempana, nuorempana tuli, tota aika useasti vedettyä niitä peliä aikana ja, ja tota, taas niitä johonkin tulliinkin joskus jää tuolla Euroopan reissulla. Niin tota, ihan semmoinen positiivinen suhtautuminen on kyllä, kyllä edelleen niihin. Että. Pakko kysyä tuosta tulliin jäämisestä. Miten tätä asiaa siis lähdettiin sitten selvittämään siitä? Mm, mikään siinä oli? Vai oliko se silleen, että ne jäi johonkin hihnalle vai mihinkä ne jäi? Mutta tota, No en tiedä, kyllä sitä nyt varmaan saa ainakin sen verran kuulla, että joo, se on jätkä ensimmäistä kertaa lentokoneessa ja, ja tälleen, että tota, kyllä siinä varmaan vähän työntekijätkin siinä katsoa, että, onko se nyt ihan oikeasti riittämässä näiden kanssa testejä. Se oli vähän, vähän semmoista välillä saattoi olla pikkasen, pikkasen tota, niin silloin, silloin ekoa kertoa reissussa niin vähän pallon hukassa, että niin se varmaan ihan luonnollista. Kuulia kysymyksiä loppuun vielä ehkä yksi henkilö, jonka sinäkin aika hyvin tunnet, haluaa kysyä omasta suhtautumisesta jämmäsään. Kuulemma rakkaussuhde on vahva ja haluaa tietää, että milloin mökki valmistuu sinne. Okei. Nyt oli kyllä, en saanut odottaa tällaista kysymystä, mutta tota, niin eikö se yleensä ole, että jos on niinku viha-rakkaussuhde, niin jos sitä niin sanotaan ensimmäistä on ehkä pikkasen enemmän, niin kai siellä jotain rakkauttakin saattaa olla. Että, että, tota, mutta ei nyt ainakaan ihan, ihan lähiaikoina mökkiä ole tulossa. Että ainakaan jämsää. No niin, ainakaan jämsää välttämättä ihan ensimmäistä paikkoja joukossa. Että tässä vaiheessa kiitetään kuulijoita kysymyksistä ja lähdetään käymään vähän myöskin tätä haastattelua itsessään läpi. Tosiaankin Jypissä viimeksi tuossa syksyllä 2020 kävit silloin lainasopimuksella tuolta Kolumbuksesta. Sen jälkeen olet Pohjois-Amerikassa ollut pari kautta ja reilun kauden tuolla Ruotsissa. Niin minkälaista aikaa tämä kokonaisuutena on sulle? Oliko tämä just semmoista kokemusten karttumista, mitä tuossa ehkä vähän sivusitkin? No joo, kyllähän sitä nyt sille aina jotain, jotain niinku käteen jää ja silleen sille aika paljon erilaisia kokemuksia ja on sille saanut nähdä huippupelaajia läheltä, läheltä, niin se on ollut ihan siistiä, siistiä sille ja on jotakin, jotakin, siitä varmasti kokemusta, kokemusta itselle jäänyt, mutta tota, tietysti se, että ei ehkä ihan niin sellaisia niin huippu, huipputuloksia tai joukkueen kanssa menestyksiä ole, ole, saanut niiltä vuosilta, että mitä olisi, mitä olisi halunnut, että että tota, sitä, sitä ehkä vähän silleen, sille olisi sen perässä ja haluaisi, mutta, mutta, kyllä siitä niin kuin hyvää, hyvää oppia ja kaiken näköistä siinä niin kuin pelin ja arjen ympärillä, jos varsinkin kun ulkomailla on, niin tapahtuu enemmän, niin sitä oppii ehkä vähän enemmän käskittyä vielä, niin kuin mikä on sitten olennaista. Minkä verran saat oot etsinyt ikään kuin syitä sille, että miksi ehkä ei mennyt ihan sillä tavalla, mitä itse olit ehkä ajatellut? No joo, siis kyllähän sitä nyt aina, aina mularikoutsia ja kaikkea muidenkin kanssa, ketä siinä niin on tuossa ympärillä, ympärillä tota, mutta on siinä monta asiaa ja aina kuitenkin myöskin sekin, että pitää olla oikeassa paikassa oikeaan aikaan ja sitten kun, kun, on paikka, niin sitten sit pitää niin toimittaa, että tota, on monta, monta, syytä aina, aina on, mutta, tota, mutta just varmasti niin kuin niin kuin sanottu, niin hyvää oppia. oppia, siitä tullut ja oppinut itsestä ja omasta jutusta. Ja sitten siitä on hyvä, hyvä, sille mennä eteenpäin ja, ja tota, Tosiaan NHL-puolella myöskin tuolla Kolumbuksessa pääsit käymään. Millainen unelmien täyttymys se joka tapauksessa oli? No joo, kyllähän se hieno, hieno tota, niin, fiilis oli, kun pääsi pääs, tota, NHL-ottelussa kentälle, niin kyllä se silleen, aika, aika siistiltähän se tuntuu, että ei siitä mihinkään pääse. Että, että, mutta kyllä se vähän aina sellainen on kuitenkin, että sitä, sitä haluaa vähän lisää, että kun pääsee, pääsee jotain tuollaista kokeen, mutta tota, niin, kyllä, tietysti pieni, pieni hetkihän se nyt on, on vaan sitten ollut, mutta, mutta tota, ihan hienoa. Onko siitä jäänyt miten selkeitä semmoisia jotain muistikuvia, jotain tilanteita tai missä oli tai näin poispäin se nhl No ei sitä nyt oikein muuta kuin silleen, että muistin, että kyllähän se silleen niin siistiltä tuntui ja semmoiselta, että niin kuin adrenaliinia kropassa ja hyppäät sinne ja kyllä sitä taas aika hymyssä sulle vetää se ajan, mitä siinä kerkesi olla kentällä. Että, että tota, ehkä niin kuin päällimmäisenä just se, että silleen niin jonkinlainen tyytyväisyys siitä, että niin kuin kuitenkin siihen sitä siinä pisteessä pääsi jonkun aikaa olla, että niin tosiaankin Kolumbus oli myöskin seura, joka asut varastoon NHL puolelle ehkä pari vuotta myöhemmin, kuin monet ajattelivat, mutta kerro vähän tuosta, kun ne asiat alkoi sitten etenemään Kolumbuksen kanssa. Vuosi olla 2018. Niin, siis varauksen jälkeen vai? Niin, kyllä. Joo, no, Mites se nyt siinä meni? No siinä käytiin aina sitten, siinä, siinä tuota niin kesäleireillä siinä, olisiko pari kertaa, ja sitten, sitten yhden Suomessa sitten siitä, siitä sitten Kolumbuksen treeninkämpille, ja siellä, siellä pääsi, pääs yhä treenimatsin pelaaja. Sitten, sitten Clevelandissa, Clevelandissa tota, niin, olin sen ensimmäisen kauan, ja, ja siellä pääs aika paljon, paljon pelaa, olisiko 40 ottelua ehkä suunnilleen, ja siinä, siinä kyllä oppi niin paikalliseen, pelityyliin ja semmoisen hyvin ja, ja tuota sitten se kausi korona takia siinä sitten katkesi ja sitten toinen kausi. Toinen kausi pääsi siinä nhl mukana, mukana olla sitten aika paljon, mutta sitten ei, ei omaa starttivuoroista kuitenkaan, kuitenkaan tullut, vaikka useampia pelejä siinä luukulla oli, mutta tota, sille, kyllä, siinä, kyllä siinä sitä paikallista peliä kerkesi aika paljon niin kuin stoppia näin, että aina joskus kuulee se että maali, vai puhuu niistä eroista ison kaukalon ja pienen kaukalon pelin välillä, miten se sulle näyttäytyy se ero? No kyllähän siinä aika iso ero on, että niinku, ehkä niinku pienen kaukalon peli sille on semmoista, että pitää ehkä pikkusen mielellään nopeammat jalat olla ja se on enemmän semmoista reagoimista ja, ja muutenkin se pelityyli on just semmoista, että laukauksia tulee aika paljon enemmän ja joka kulmasta niitä sitten tulee, että isossa kaukalossa enemmän, että pitää niinku malttaa ja lukea peliä, että ne niin pikkuhiljaa kehittyy ne tilanteet. Että siellä, siellä, oikeastaan, kun olet sinisen sisällä, niin se on aina niinku maalipaikka ja kiekko on vaan maalille, että, että, vähän semmoista ehkä niin intensiivisempää se on. No miten sitten viime kaudeksi siirryit tosiaankin tuonne Ruotsin puolelle, niin minkälainen kokemus toi Brynäsin oli viime kauden osalta? Siellä ainakin aika paljon tuli vastuuta sulle. Sille. No joo, kyllä se sinne just ideana oli se, että, että pääsis, pääsis tota paljon, paljon pelaamaan ja justiinsa, kun siinä oli kuitenkin se edellinen kausi, oli vähän, vähän just rikkonainen, että oli se jyppilaina ja sitten oli, oli tota, oli se pieni loukki siinä ja, ja tota, sitten oli trade, trade oli siellä jenkessä ja näin, mutta sitten se oli kyllä, oli hyvä kokemus, pääs paljon pelaa ja hyvä sarjahan se SHL on ja urheilullinen sarja ja, ja tota, kyllä, kyllä se niin kuin silleen, silleen, justiin hyvä oli, että varmasti siihen, siihen kohtaan niin oman kannalta tähän kauteen, kun lähdettiin Brynäs tosiaan toisen maalivahdin oman kasvati Anders Lindbäki, joka on vielä kokenut maalivahti. Minkälainen teillä oli lähtökohta tähän kauteen? Oliko siinä niinku ajatus, että paremmin pelaava maalivahti pelaa vai oliko siinä joku selvä ykkös asetelma? No joo, kyllähän sinä tietysti aina, aina niinku on, että parempi maalivahti pelaaja, niin se varmasti pitääkin mennä, mutta tota, Ehkä se niinku lähtökohta oli, oli vähän niin se, että siinä on kaksi niinku, semmoista maalivahtia, mitkä pystyy kantamaan vastuuta ja on tottunut kantamaan vastuuta, että, että tuota, ehkä se niin kuin lähtökohta oli, kun, oli, kun tuli siihen kanssa no, miten sulla itsellesi toi alkukausi tuolla Ruotsissa, minkä verran siitä jäi ikään kuin No jos, kyllähän sitä totta kai niin hampaankoloon jäi, että, että, tota, että ja parantamisen varaa, vara tietenkin, että tota, Ähm, kyllä, kyllä, siitä niin kuin, oppimiskokemusta ja, ja tämmöistä, nälkää niin kuin aika paljon jäi, mutta sitten, sitten taas niin kuin, kun ei niin paljon pelivastuuta tullut, niin kerkes ehkä semmoista perusharjoittelua tekee aika paljon enemmän kuin on vuoteen kerennyt, niin, niin tota, toivotaan, että se, se sitten auttaa, kun, kun, kun tuota pääsee, pääsee sitten pelaamaan koit sä, että sä sait ihan täysin sataprosenttisen reilun mahdollisuuden sillä Brynäsissä osoittaa omaa tasoa? No, niin, no en mä tiedä, kai se nyt aina on, jos kentälle pääsee, niin silleen mahdollisuus osoittaa, osoittaa tasoansa, mutta tota, niin se on tietysti pieni otantahan toi nyt silleen on, mutta, mutta tota, en mä tiedä, onko, voiko siihen nyt sitten valmentajat tekee päätöksiä, mitä ne tekee ja sitten, sitten itse tekee kanssa kanssa sitten päätöksiä omaa uraa Tosiaan tuossa hieman mainitsitkin jo siitä, että Ruotsi, Ruotsi on tuommoisena huippusarjana. Jonkun verran ehkä kuultu myöskin semmoisia mielipiteitä, että esimerkiksi vaikka harjoittelu saattaa olla erikoista, mutta onko näin, että itse oli tämmöisiä puolia Ruotsissa täysin tyytyväinen? No joo, siis varmaan itellä nyt on ehkä vähän erilainen kokemus, kun meillä kuitenkin oli tällä kaullakin kolme suomalaista valmentajaa, niin sitten vähän ehkä enemmän, enemmän sit sellaista, mitä, mitä, Suomessakin on. Että mäkin nyt kuulen, että joissain seurassa se, ehkä, se sitä määrällisesti on aika pari, paljon sitä harjoittelua ja joissakin taas sitten vissiin aika, aika kevyellä kuormalla mennään, että ehkä siinä on vähän enemmän on niin eroja, eroja, ehkä pikkasen kuin sitten vaikka Suomen sisällä, että Suomessa kuitenkin tuntuu, että aika urheilullista se touhu on niin joka paikassa. Miten tuolla Brynnissä tosiaan sekä valmennuksesta että jonkun verran oli suomalaisia, niin minkälaista suomiklaania teillä ikään kuin oli siellä? Kyllähän sinä niin kuin molemmilla kausilla hyvä semmoinen suomi-porukka oli ja, ja silleen mukava, mukavahan se ulkomailla, ulkomailla vähän olla suomalaisten kanssa aina, että kyllä siinä, siinä tota, keksittiin kaikkea kivaa, että, että tota. Kyllähän me siellä kuitenkin oli, oli tota, reilusti useampi ukko, niin oli vähän semmoinen oma, oma porukka siinä. Miten muuten tuo ruotsalainen kulttuuri sulle istuu? Oletko kovaa diskuteeraamaan siellä mukana vai? No, en tiedä. Kyllä sillä ehkä vähän voisi niinku välillä jämäkämmin niitä asioita tapahtua. että Se on vähän semmoista pyörittelyä ja ihmettelyä välillä, mutta, mutta se, on, se on heidän kulttuuria. Ja, ja tota, tosi mukavia ihmisiä siellä... Niinku niin kuin oli organisaatiossa ja muutenkin, että tuota, hyvin, hyvin, kyllä tykkäsin sille olla siinä. Jonkin aikaa sillä seudulla ehdit kuitenkin jo asua, niin minkälaisena paikkana koit No siis mukava, mukava paikka sille, että aika ehkä ihan pikkusen pienempi kuin Jyväskylä ja silleen, aika paljon nuoria sielläkin sille asuu ja, ja, tälleen, että jotenkin ehkä vähän samaan kuin Jyväskylä, että kyllä mä sille niin paikasta tykkäsin, tosiaan ennen tuota ulkomaan kierrostahan sä reikkasit ikään kuin tuolla kärppien puolella. Minkälainen, koetko, että itse onnistut siellä kärpissä nimenomaan löytämään jotain semmoista uutta steppiä uralle? No kyllä mä varmasti, varmasti pystyn ja tietysti siinä kohtaa, kun jypistäkin lähti, niin ei ollut vielä niin hirveästi ikää ja, ja tota, sitten siinä oppii uutta ja, ja silleen, sitten myöskin siellä myöskin sitten niin kuin varmasti Jypissäkin, niin se ympäristökin oli kuitenkin hyvää ja, hyvää ja sitten siinä pääsi pääs kasvamaan ja katsoa vähän kans, kans mallia ja, mallia ja sille, että kyllähän kyllä siinä aika paljon niin kuin oppi, että mitä se niin kuin urheileminen ja päivittäin tavallaan se, että saa itseasiassa parhaa irti, että mitä se niin kuin vaatii ja minkälaisia, minkälaisia juttuja pitää niin kuin tehdä, että, että tuota, se onnistuu se homma. Niin se siinä edeltävällä kaudella kerkesit tuolla Vaasan suunnalla käydä, mutta minkälainen juttu se oli sulla henkilökohtaisesti muuttaa kokonaan niin pois Jyväskylästä? No, no en mä tiedä. Kyllä se silleen, niin tietysti aina kun kotoota lähtee varmaan ihan kuka tahansa, niin kyllähän siinä on vähän enemmän vastuuta ja itsenäisyyttä tulee, tulee tietysti ja varmaan siihen kohtaan teki ihan hyvää, että että tota, niin sitten sai, sai siellä pelata ja pelaata ja silleen, siellä oli tuttu, tuttu coachi mulle maalivahtivalmentaja siinä, niin siinä kerkesi aika hyvin kuitenkin tehdä sen kevään, kevään sitten töitä ja sitten varmaan siitäkin, siitäkin vähän sitten niin semmoinen oma, oma, urheilullisuus ja, ja, ammattimaisuus siitä myös sitten siitä, että niilläkin pohjilla sitten oli ihan hyvä rakentaa. Että. Oliko sinne jotain konkreettisia asioita, mistä huomasit, että on kasvua tapahtunut tai on urheilullisesti paremmassa kunnossa? Niin, no. aika vaikea kysymys, kysymys kyllä, mutta tota, ehkä niin kuin jotenkin siinä ehkä niin kuin, niiden sellaisten pieniä, asioiden ja niin kuin merkitykseen, että, se, niin kuin, että miten niitä asioita niin kuin joka päivä päivä tekee, että sato tai paisto, niin kyllä se sitten isossa kuvassa ja vaikka kauden mitassa, niin se aika, aika paljon tekee eroa, että ne pystyy sitten, pystyy sitten tekemään ihan missä, missä tilanteessa vaan, että ehkä se jotenkin tuommoisiin asioihin kulminoituu. Että. No tosiaankin siinä, siinä sitten aikana tuli sitä menestystä, olitte finaaleissakin kahdesti ja samalla tuli myöskin, olit mukana leijonien mukana voittamassa tuota maailmanmestaruutta, niin ei siinä varmaan hirveästi ole peräpeileihin tarvinnut katsoa ja katua. No ei, ei kyllä. Että, että tota, siinä, siinä, siinä tuli aika paljon sit lyhyen ajan sisään just menestystä ja näin. Että hienoja, hienoja juttuja pääsi pääs kyllä siinä kokemaan, että, että, niistä silleen tietysti kiitollinen on. No miten sinut valittiin myöskin kaksi kertaa liikan parhaaksi maalivahiksi ja minkälaisia juttuja niin sinulla henkilökohtaisesti oli, että tuli myös vähän tuommoista niin henkilökohtaista gloriaa siinä? No kyllähän nämä tietysti aina hienoja juttuja on silleen, kun jotakin tunnustusta saa, mutta kyllä se ehkä itse sitä niin kuin isompana juttuna, että, että tuota, kaksi kertaa kuitenkin finaalissa pystyttiin olemaan siinä, että ja kuitenkin tuollainenkin sitten parhaan maalivahin palkinto, niin kyllä se aika paljon menee sitten myös joukkueelle ja puolustukselle siinä, että, että tota, ei, ne, ei, niitä oikein kukaan niin kuin itsekseen voita, olisi maalivahti tai pelaaja, että jos ei siinä ole pelailla hyviä ketjukavereita, niin ei se varmaan mitään maalipörssiä sinä voita. Tai jos Veskarilla, veskarilla tota ei sitten tuu apuja, niin ei se varmaan voita sitä, sitä, sitä palkintoa myöskään. Että on kuitenkin, kuitenkin vaikuttaa moni asia. Niin. No se mestaruus silloin, kun ratkesi, niin miten, mitä muistat siitä hetkestä? Minkälaisia tunteita siinä kävi läpi? No en tiedä. En kyllä ihan hirveästi muista edes siitä mitään. Jotenkin ei vaan epätodainen fiilis ja että ei saakeli. Että, että nyttenkö, nytkö nyt sitä <coughs> saavutti, saavutti, yhä semmoisen asian, mitä on aina tavoitellut. Että, että, kyllähän se silleen huikea, huikea, fiilis oli ja sitten just, just niin joukkueurheilussa hienoa, että sen saa niin jakaa niiden muiden kanssa, ketkä siinä on tehnyt töitä. Niin oli se monella tapaa kyllä tosi hieno fiilis siinä. Miten pitkään kesti mestaruusjuhlat? Öö, no, kyllähän ne nyt siinä sitten, ei meillä ehkä ihan hirmu montaa päivää. Kyllä nyt varmaan alle viikolla selvittiin kuitenkin. Että, että tota, on se aika raskas ripistyssäkin siihen kauan perään heti sitten, mutta, mutta kyllä, kyllä, niistä osaisi nauttia siinä. No mitä sitten leijonien kanssa, onko niissä mestaruusjuhlissa meni? No olisiko se ollut suunnilleen samaa, samaa luokkaa sitten, että kyllä siinä nyt muutamia päiviä. päiviä, meni. No mennään tosiaankin nyt vähän tähän, että Jyppiin tällä hetkellä olet sopimuksen justiin tehnyt ja tullut takaisin ikään kuin kotiin, niin mitkä ne painavimmat syyt oli, että heti tuli tuommoinen pitkä sopimus tähän No varmaan just se, että no itselläkin on viimeiset kolme vuotta ollut niin kuin vuoden soppareita, niin jotenkin sellainen fiilis oli, että haluaa sitten vähän, vähän niin kuin rauhassa, rauhassa, tehdä töitä ja, ja, rakentaa sitä juttua. Ja just kun ympäristö, ympäristö, on kuitenkin sellainen, että sitten siinä voi, voi tota, ottaa steppejä varmastikin, niin sitten, sitten jotenkin, jotenkin, ehkä sitä kautta se, se tuli sitten, että olisi ihan mukava, mukava saada, saada, useampi vuotinen sopimus. Sitten. Niin onko se ikään kuin semmoinen, että vähän myöskin rauhoittaa sitä tilannetta, että pystyy hetken keskittymään vaan siihen yhteen se aina miettiä, että mihin se taas ensi vuonna ja mihin sitten ja näin poispäin. No joo, kyllä se, kyllä se näinkin on, että, että kuitenkin, kuitenkin, se on varmaan ihan hyvä, että, että on tavallaan semmoinen jatkuvuuskin siinä, siinä hommassa ja sitten, sitten tietyllä, tietyllä, tapaa ehkä pääsee, pääsee vielä enemmän keskittyä niin No tuossa tosiaankin Jypissä nyt on useampi maalivahti, jotka sitä pelaavan maalivahin paikkaa hamuaa, niin miten sä itse tämmöiseen kilpailutilanteeseen suhtaudut? Onko se semmoinen, mikä antaa sulle vain enemmän syttyjä esiintyä vielä paremmin? No joo, kyllähän se nyt tietysti, tietysti, pitää aina peliajat ja paikat silleen ansaita, että kyllähän se nyt silleen pistää, pistää tekemään töitä ja löytää, löytää, niitä juttuja, että miten saa itse se parhaan irti, että, että kyllähän se niin kuin ilman muuta on, on hyvä, että on kilpailua ja, kilpailua ja semmoista, semmoista, juttua siinä, mikä pistää niin kuin haastaa, haastaa itseensä. No mitä jos nyt ensin vaikka Etu Laurikaista ajatellaan, minkälainen suhde hänellä, häne, sinulla itsellesi on? No en nyt hirveän hyvin kaveria tunne silleen. Tiedän kyllä erittäin hyvin, mutta tota, kyllä tosi varmasti mukava, mukava, kaveri on semmoinen, kenen kautta saa hyvää painaa, painaa, hommia, että, että tota, positiivinen fiilis kyllä. Minkälaisia tavoitteita sä teille asettanut tähän nyt, jos ajatellaan vaikka ensimmäisenä tätä ensimmäistä kautta jupissa? No, kyllä se nyt sellaista aika lailla on, että saisi niin kuin sellaista omaa, omaa parasta irti ja sellaista, sellaista tuotua, niin tuohon, tuo, tuo, tuo että, että tota, voisi sanoa, että on tehnyt kaikki niin hyvin kuin pystyy ja, pystyy ja tota, niin ollut laadukasta hommaa päivästä toiseen, niin varmaan ehkä niin kuin konkreettisesti jotain, jotain tämmöistä ja sitten eiköhän se tulos sitten, tulos sitten seuraa perässä, jos pystyy, pystyy tota, niin päivästä toiseen ottaa tuota tästä parhaan irti. Eli täytetysti sanottuna klassinen urheiluklisee, parhaamme tehdään ja katsotaan, mihin se riittää. No joo, kyllä. Kyllä, kai se vähän silleen tässä urheilussa menee, että, että tota niin, siitä on aika hyvää lähtee, jos pystyy, pystyy itestä repiä kaiken irti, niin, niin sitä, sitten, sitten, hyviä asioita varmasti tapahtuu sen kautta. No miten jos ajatellaan vähän sitä vielä, että tuossa on aika paljon käynyt läpi sitä, että on kertynyt kokemuksia ja urheilu urheilullisuus, lisääntynyt ja kaiken näköistä kokemusta muutenkin tullut, niin miten erilainen mies Jyppi nyt palaa, kun sillä aikana, kun täältä ensimmäisen kerran lähit pois? No joo, niitä on varmaan tullut toistettua muutaman kerran tässä haastattelussa, mutta tuota... Niin saatella Ää... vähän kaukalo ulkopuolella, niin onko ihan eri mies vai ihan sama no, mies vielä? Se, minä en tiedä, sitä varmaan kaverilta kysyä, mutta eiköhän mä nyt aika samanlainen samanlainen kaveri silleen ei ole, että varmaan vähän, on kyllä vaikea, vaikea, sanoa, mutta ehkä sitä vähän jollain tavalla kokeneempi sitten jossakin asioissa on niin ehkä vähän, vähän, rauhallisempi, mutta en, en oikein tiedä. No Nyt ajatellaan sitten vielä kokonaisuutena niin tätä kolmenvuotista sopimusta, säkin oot vielä nuori kaveri ja tuo sopimus loppuu niin 28 vasta mittarissa, niin minkälaisia asioita sä vielä urallas tavoittelet? No totta kai kun täällä on, niin olisi hienoa, hienoa tota, Jypin kanssa menestyä ja, ja sit, silleen saada niin kuin tehtyä, tehtyä, tulosta tuon joukkueen kanssa. Että kyllähän se on ihan ehdoton sellainen, että, että tota, mikä, mikä niin kuin ajaa eteenpäin ja, ja sitten myöskin se, että on kuitenkin Pohjois-Amerikassa aika, aika, lähellä ollut myöskin ihan kirkkaita tavallaan, niin kyllähän se semmoinen niin kuin, unelma myöskin taustalla, taustalla, edelleen on, että mikä vähän niin kuin ohjaa kanssa tekemistä, että suunnilleen, suunnilleen, ehkä tietää, mitä se, mitä se vaatii, niin sitten pystyy, pystyy, vähän sitten sitäkin siinä sivussa ehkä tavoittelemaan. Eli jälleen kerran palataan siihen, että tehdään parhaamme ja katsotaan, mihin se riittää. Niin, se, sillähän se varmaan on, että kun ei tässä ennustajia ollut. No tosiaan maajoukkuetauko nyt on päällä. Miten siisti juttu se tavallaan on, että hetken kerkeä päästä joukkueeseen myöskin sisään ennen kuin nuo pelit taas jatkuu? No onhan se hyvä, että vähän kerkeä tässä tutustumaan ja muutenkin hoitaa tuosta kaikki, kaikki vähän käytännön asiatkin kuntoon ennen kuin alkaa pelit, niin se taas helpottaa sitten, helpottaa omaa hommaa. Niin käsittääkseni niitä haastattelun jälkeen asuntonäyttöön lähdössä, mutta uskallan veikata, että se ei ole se asunto. No ei se, ei se ole kyllä jäämässä, se, että, että totta. täytyy makealle sanoa, että ei valitettavasti, valitettavasti, siellä ole tällä kertaa. No tosiaan tuossa noi, eilen, kun vähän juteltiin hallilla, niin kerkesit sanoa, että Call of Duty, sä vähän rankkia kerennyt kehittää ainakin viime päivinä, niin miten muuten tuossa vapaa viikonloppu ainakin luvassa, niin sen, senkö parissa sekin menee sitten vai? No voi se olla, että vähän menee senkin parissa. Tämä on kyllä tossa tuossa Ruotsissa, kun on vapaa-aikaa ollut, niin tullut aika riittävästi pelattua. Että eiköhän sitä jotain tuossa kavereitten kanssa keksiä ja varmaan ihan rauhakseenkin tuossa nyt on vaan kotona, että, että tuota saa nähdä. Niin ja viikonloppuna ainakin hippoksella jotain ohjelmaa, nimittäin yksi keikka ja ilmeisesti kettoma ainakin on sellaista musiikkia, mikä summa kuu. Joo, kyllä, kyllä mä syttyy, syttyy, ihan täysillä, että kyllä, kyllä me eiköhän mä me mennä katsomaan sitä siellä eturivissä huutamassa? No saa nähdä, saa nähdä katsotaan mihin tilanne kehittyy sitten. Hyvä, kiitos paljon haastattelusta ja tsemppiä tuohon kauteen. Kiitos, kiitos. Ja kohta jatketaan jälleen hurrikaanin pyörteessä. Siinähän sitä jälleen kerran oli paljon mielenkiintoista asiaa, jotenkin itselle ainakin välittyy aika välitön tunnelma siitä, että Jyp on saanut joukkueeseensa kokeneen ja nälkäisen maalivahdin, joten kaukaloida voidaan odottaa erinomaisia otteita tietysti erityisen mielenkiintoista oli kuulla, kuinka suurella intohimolla Veini Vehviläinen suhtautui jämsää. Jos joku vielä odottelee, että hänen mökkinsä sinne tulisi valmistumaan, niin ehkä sitä hengitystä ei sitä odotellessa ainakaan kannata pidättää. Kuudes jakso alkaa tulla pikkuhiljaa päätöksensä hurrikanin pyörteisiin. Hypätään jälleen, kun pelit pyörivät ja uusia puheenaiheita on syntynyt. Pelit jypillä jatkuvat tosiaan ensi viikolla, kun S. S. S saapuu Jyväskylään keskiviikkona ja silloin odotetaan kaukoloa hurrikaaniryhmää, joka varmasti haluaa palata jälleen voittojen tielle pienen tappioputken jälkeen. Nyt on kuitenkin aika kiittää tästä kuuntelusta. Minun nimeni on Jere Korkalainen. Jos haluat laittaa jaksosta jonkinlaista palautetta tai vaikka toivoa vieraita, yhteydenottokanavat ovat tuttuja. Sähköpostiosoitehan on hp.jypliika.fi. Twitteristä löydymme nimimerkillä at ja Instagramissa käyttäjätunnus on at hurrikaanin Eli tosiaankin ilman sitä kirjainta. Kiitoksia kaikille noille palautteen lähettäjille. Niitä tosiaan muutama on tullut ja niitä sitten on mukava lukea ja niihin kyllä yritetään aina vastailla. Joten ei mitään muuta kuin oikein hyvää piikon jatkoa ja moi moi. Kuuntelehan sitten taas seuraava jakso, kun sen aika on. Ja sitä odotellessa käy kuuntelemassa vaikka edeltäviä jaksoja, jos ne on päässyt ohi menemään.